No. Isi. Isi, mä näin sinut. Vilkuttaa. Isi vilkuttaa kans. En vilikuta. Isi, kato tänne. Ole hiljaa. Kato. Se on ihan kurhe. Älä kuule yhtään yritä minua saada puhumaan yhtään mitään. Mä laitan tämän sitten Facebookiin. Niin justiin. Joo, uhkaile vaan, mutta kuule en varmasti puhu mitään. Onko selvä? Onko selvä? Ei. Siis toi on kiristämistä, että haluat, että minä puhuisin jotain. Missään muodossa. No niitä oli vaikea kysyä. No, näkyy olevan, että Apple muodossa. Taas se helekati. Onko se Apple vai Samsung? Ne ei voi olla kuin yksi paras. No.